Niin, onko Hapsu käynyt taas Oulussa vai? Kyllä käy, joo. Mitä te siellä teitte? Käytiin vähän tutustumassa osittain niihin vanhoihinkin, missä me käytiin maaliskuussa, mutta sitten vähän uusia suunnitelmia, mitä Oulussa tehdään. Eli, eli siellä ehkä kokemusympäristöjen kehittelyssä ollaan niin ihan eturintamassa. Ja saatiin kuulla, mitä on seuraavaksi tulossa ja millaisia suunnitelmia heillä on, kun kuitenkin nyt vuodessa tulee sellainen melkein ison koulullinen uusi oppilaita, niin sillä tavalla näiden rakentamisasioiden kanssa niin paljon tekemisissä. Ja hyvä, että ne ovat niin myös ympäristöä niin perehtyneet tutkineet ja perehtyneet siihen, että millä tavalla tulevaisuudessa opitaan ja miten opetetaan. Joo, ja sä kerroit. Millaisia tiloja siihen tarvitaan. Niin, sä kerroit tämmöistä aika radikaalista suunnitelmasta, mikä kyllä, siellä on kyllä, tulossa. Kyllä, puhuttiin, että 200 oppilasta voi olla samassa pesässä, missä ei ole seiniä. Siis ulkoseinät on, mutta sisäseiniä. Ulkoseinät on, mutta sitten kaikilla sisustusratkaisuilla, ne kalusteilla voidaan niin eriyttää tiloja, missä on yksilötilaa, missä on ryhmätilaa, missä on isompi tilaa, kaikkea tällaisia. Se edellyttää myös sitä, että meidän opettajuus muuttuu, meidän oppiminen sillä tavalla muuttuu, ja se on toimintakulttuurin muutos myöskin koulua ja tietysti opettajia. Niin, eli tuleeko opettajista jotain valmentajia vai mitenkä se muuttuu se rooli? Joo, varmaan kun oppimisen ohjaukseen enemmän kiinnitetään sitten siihen huomiota. Joo. Ja sitten se, että ei ole enää sitten ihan tavallista turvallista kotipesää, vaan on niin laajempia ympyröitä. Joo, ja sitten puhuitte myös siitä, että oli jotain vanhoja tiloja sinnekin niin, tuotu sitä uutta. Lakoulun puolella on tehty tämmöinen oppimisympäristö tavallaan kuin vanhaan järjestelmän tilaan ja millä tavalla siihen on pystytty aika pienellä investoinnilla saamaan niin ihan tavallaan uudenlainen näkökulma, uudenlainen ote ja avattu seiniä ja myöskin näillä sisustusratkaisuilla on sitten saatu aikaan uusia uutta ilmettä. Ja missä niitä koko lattiamattoja oli? Siellä Oulussa, normaalikoulussa. Siellä oli alakoulun puolella. Siinä ihan, ei, me vähän aluksi kauhisteltiin hetken koko ajan, että ei kuulosta oikein hyvältä yhdistelmältä. Mutta tosiaan, että se äänimaailma on ihan toisenlainen siellä. Hyvin rauhoinen kuin CST. Ainakin ne kokemukset oli sillä tavalla ihan hyvät. Ei ne mitenkään niin törmäämistä ole poistumassa niitä. Että niillä on omat hyvät puolensa. Toki varmaan se siivouksen kannalta ja kaikkien naisten kannalta. On ihan huonoja, mutta kokonaisuutena niin tällaisesta pitäisi ajatella. No niin, teillä on nyt taas tuoreita ajatuksia ja katsotaan nyt, miten ekokoululle tänä syksynä käy. Niin. Kiitos haastattelusta. Totta.